terve! Täällä Pelikolmikko ensimmäistä kertaa, nyt kuvataan ensimmäistä videota. Ja Niilis pelaa FIFA Draftia ja heittää noppaa. Ja jos kutonen tulee, niin sitten Peach-leppää. Niin. Mua ei saa valita ihan minkä vaan. Eli heitäpä nyt se noppa. Etteikö se tulee kolmonen? 4 ja 2. Robben Lewandowski. Nyt jos on Lewandowski. Tai Robben. Robbene. 2 Lewandowski. Ja Lewandowski. Just se sieltä tulee. Mario Balotelli. 4. Kurvel. Joka se tulee? 2. Ei ole vielä mitään kavuutta. Pitäis tulla vaihtopenkille Ronaldo Messi. Malba. Kyllä se näin kalastus, jos saas nyt. 2. De Jong. Robben. Tuleeko vitonen? Tuleeko vitonen? Tuleeko vitonen? 6 tai 5. 4. Kaikista mahdollisista toiseksi huonoin, eikä kolmanneksi huonoin. Ivanovic Alves. 4 Alves. Ja Dani Alves sieltä tulee. Ensimmäinen hyvä peli. Tai toiseksi. Ja siis tämä on nyt meidän ensimmäinen video. Me ei olla tehnyt kahdestaan tätä kanavaa. Ja nyt ei muita päässyt. 2. Niin, nyt erään Koertan Alba. Nyt jos saatais Alba. 5. Annoin. Mutta kaikista mahdollisista huonoin. Nyt jos tulisi joku hyvä maalivahti, niin olisi tässä joku jotain. Navas irti on... Ja nyt jos Navaksen saisi, niin olisi aika hyvä. Navas, kato. Sirkumion. Siriku on kyllä parempi, mutta... Sirkumion, se on parempi. Niin, no se on parempi, mutta... Luotetaan nyt kemisteriin. 2 ja Sirku. Ja 2 Siriku maaliin. Nyt Lopes. Noin, no nyt noin, eli kun tässä sais. 5, 4 tai 6. 4 tai 6. 2. Ja 2. Mieksi mainkoin Aleksi. Kato tuo umtiti hiuksia. Vähän 3 Aleksi. Ja Alekselle tulee. Pitsek. 5 Kolarov. Komarov. Matuidi. Ei vaan 2. Mä en edes muistanut, että tässä on nuppa. Ja nyt tuleeko? 3. Se tulee. Inksinä. 3. Nyt ei noppaa niin kuin nyt. 5. Nyt jos... Petro. Ei. Aguero. Mikä tuli? 5. Pedro. Gervinho. Gervin on mieluummin Tseko. Dempsey. Lopes. Ter Stegen. 1. Malmö. 4. Seuraava 4. Black Sugar se on vittu. Nyt olisi sanonut pitänyt saada Oskari, koska tästä ei oikeasti nyt niin tule paljon mitään. Koviski. Puola on 1 tähti. 2 tulee seuraavasta ja se 2 tulee. Juan Fran. Ei olisi pitänyt saada kyllä tuo Pentti. Olisi pitänyt saada Pentti. 2 enää jäljellä. Nyt. Totti. Tai Alonso. Alonso tai Totti. 4 Totti. Ja Tottihan sieltä. Totti. Totti. Kruse. Ja nyt De Bruyne. De Bruyne. Nyt Risto Räppäjä. 4. Gomez. Ei tule Risto Räppäjä. Tässä on tämä joukkue. Nyt otetaan manageri. En mä vielä. Mä vähän vaihtelen. CF. Missä on CF? Ei täällä ole CF. Mitä? On mulla parempaa mokkaa 4. No niin, hei, että tämä video loppuu tästä näin. No ei se lopu mihinkään. Niin.
Vai nyt äkkiä? Ota. Mun pitää CB. Oot mä vai ainakin Pedron. No, jos mä olisin pelaamassa, olisi mun huonoin joukkue. Ikinä. Tää on mun huonoin joukkue. Täällä ei oo se LBtä. No, pelataan tällä joukkueella. Vai? Ei mis pelata. Pelataan. Eikö pelata? Eikö? Me Vai pelataan. ei? Ei, voi ei. Pedro pakiksi sulla tulla hyökkäjä. Nyt sulla tuli No kun ei mulla oo LVtä ja se plussaa mulle kemisteriä. Totta sulla on tutti. Noin ne manageri. Miksi me ei pelata itse mitään ilman, että pelaa? Otetaan Papparainen. Papparin, sulla on aina kaikki papparissa. Ja 3 parasta joukkoa. Lewandowski, Syrku ja Inksinen. No niin, ja se on moi moi moi.